menettänyt vaimon sadoille miehille. Mutta ei edes liiton kultainen lohikäärme löytäisi morsianta tuollaisille. Kasvakaa ensin aikuiseksi! Johan! Noinko sitä kohdellaan Kiinan suurimpia? Sankareita! Mikäs sinne tuli? Pyysin vaan tyttöä, joka palvois maata mun jalkojen alla. Mä halusin vaan tytön, joka kokkais mulle vuorokaudet läpensä. Mä halusin vaan huumorintajuisen typykän, joka jumalois mua. Oltiiks me liian summittaisi? Unohdetaan toi huuhkaja. Me löydetään kyllä meille sopivat morsiamet. Ihan ite. Joo. Kuka tarvitsee siis marmaatusta tuota? Osoita sankari ja siksi itsees luota. Johan saimme kaiken, mistä mies vain unelmoida vois. Mut toive on yks. Jos neito oma ois. Hei, kattokas nyt, sinä neito oma ois. Hän taitaa kutsua meidät teelle. Neitoni, huumorillani, mä hiittämään saan. Mä totun otsahierontaan. Mä kansaan annoksensa ja jos neito nauroi linkun puikot nenän veti. Mä ehdotan, säkosi heti. No mä tiedän sen, mä ehkä en oo nätti. Aina kolmistaan vain ollaan. Anna rätti. Jos mä neito oisken tuolin tois. Ja sauvan tänne lois. Pulinat pois, jos neito oma ois. Näin sujuu työ, jos on neito oma. Reilusti syö se mun neito oma. Ja kunnolla lyö se mun neito oma. Oh.